Sairaus ei pysäyttänyt Heikki Silvennoista, teki peliliikkeitä vielä viikkoja ennen kuolemaansa. Vaikka näyttelijä ja muusikko oli jo 70-vuotias, hän oli edelleen aktiivinen työelämässä. Huumoriohjelmien lisäksi hän keikkaili arvostettuna blues-kitaristina. Heikillä oli myös vuonna 1995 perustettu yritys, joka tunnettiin nimellä Pirkka Hämeen apina et Korilla Oy. Sen toimialana oli muun muassa video, elokuva ja musiikkituotanto. Heikki oli yrityksen toimitusjohtaja ja hallituksen puheenjohtaja. Firman tuorein tilinpäätös on vain muutaman viikon takaa ja se oli positiivinen. Viimeisellä tilikaudellaan 1. elokuuta 2023–31. heinäkuuta 2024 yhtiö teki 124 000 euron liikevaihdon, josta jäi voitto reilut 4 000 euroa. Yhtiöllä oli henkilöstökuluja yhteensä 44 000 euron edestä. Firman suurin kuluerä olivat liiketoiminnan muut kulut, joita oli yhteensä 61 000 euroa. Taseesta selviää, että yhtiöllä oli takanaan useampia voitollisia vuosia. Omaa pääomaa yhtiöllä oli 73 000 euroa. Varoista 50 000 euroa makasi yhtiön pankkitilillä. Pirkka Hämeen apina et Korilla Oyllä ei ollut merkittäviä velkoja. Tilikauden päätteeksi hallitus päätti, että se maksaa osakkailleen maltilliset 6 300 euroa osinkoja. Pälkäneellä asunut Heikki omisti yhtiön 100%. Firma piti yhtiökokouksen 22. marraskuuta, jossa oli paikalla yrityksen ainoa omistaja eli Heikki itse.